Moi. Moi. Mikä sinun nimesi on? Minun nimi Akash Kumar Shah. Joo. Entä sinä? Minun nimi on Hussika Pun. Joo. Kuka sinä olet? Olit hyvä. Mitä kieltä sinä puhut? Puhu englantia. Joo. Missä sinä asut? Olen asunut Porissa. Joo. Entä sinä? Porissa sama. Sama on joo. Mistä sinä opiskelet? Opiskelen Samakissa. Entä sinä? Joo, sama. Joo, sama. Joo. Sata, okei. Ja missä sinä olen kotoisin? Olen kotoisin Nepalista. Entä sinä? Minä Nepalista. Nepalista sama on Joo. joo. Mihin aikaan sinä herrat? Herran ja Kussi. 6. Joo, entä sinä? Herran 7. Joo. Mistä Riosta pidät? Pidän pizzasta. Entä sinä? Pidät nudeli. Joo. Onko sinulla sisusryskiä? Kyllä, minulla on 2 veli. Joo. Mikä päivä tänään on? Tänään on maanantai. Mitä kello on? Kello on 4. Minkä värinen tänään on? Tämä on punainen. Joo. Mitä teet huomenna? Menen kouluun ja tapaan ystävää. Mitä teet eilen? Kahvin koulussa. Missä olet sysynyt? Olen sysynyt Nepalista. Minulla sinun on syntymäpäivä. Minun on syntynyt päivä 10 helmikuu. Mitä teen lomalla? Lomalla matkustan ja lepän. Joo. Kiitos. Kiitos. Ole hyvä. Joo.